The Rasmus. Lauri, Eero, Aki, Pauli, tulkaa tänne. Tervetuloa. Hei, ja pakko sanoa heti tähän alkuun. Meidän Facebookin mukaan tätä lähetystä katsotaan Yle Areenan kautta myös Argentiinassa ja Brasiliassa. Eli pistäkääs nyt, kuulkaa, tonne kameralle terveisiä faneille Etelä-Amerikkaan. Hola, somos de Rasmus. Hola Argentina, ¿cómo le va? Mil besos. Niin, kiitoksia vaan tästä mahtavasta esityksestä ja terveiset meni sinne koko maailmalle nyt. Hei, uusi levy, sen nimi on The Rasmus, tulee huomenna ulos. Onko jonkunnäköinen paluu juurille nyt, kun on näin perusnimi levyllä? No tuntuu vähän, että nyt on semmoinen uuden startin paikka. Meillä loppuu levytysdiili ja oltiin semmoisessa hyvässä alkutilanteessa ja ajateltiin, että pannaan nyt tähän tää self-titled titteli. Sopii. Yleensähän se pannaan niinku ekalle levylle. No mutta onko tää niinku ensimmäinen uuden alku? Sanotaanko nyt vaikka näin. Me itse asiassa meinattiin antaa sille suomenkielinen nimi, mutta no mikä se meinasi olla paljasta? Se meinasi olla Kissa ja hiiri. Ehkä aika ei ollut vielä kypsä. Aika ei ole Aika ollut vielä tälle kypsä. Se tulee vielä. Okei. Hei, te olette soittanut kaikkien funkista, popista, aika synkkää rockia. Nyt jos kuuntelee tätä uutta levyä, niin aika silleen niin kuin ainakin sanotusten puolelta niin liikutaan silleen mollivoittoisissa tunnelmissa edelleen. Onko se niin, että synkkyys inspiroi enemmän kuin ilo? No ehkä se on helpompaa siitä lähteä liikkeelle. Tavallaan uutta tämä levy tuo. No uusia biisejä 10 kappaletta, sitä se tuo. Mun mielestä tää kuulostaa tosi Rasmukselta. Joku eilen mulle just kommentoi, että mahtavaa kun mä kuuntelin tätä levyä, niin musta tuntuu, että mä niinku tunnen jo nämä biisit. Et siis se ollaan jollain niinku tasolla saavutettu semmoinen oma soundi ja tyyli. Niin se on mun mielestä aika hyvin purkissa just tällä levyllä. No kuunnellaan ja katsellaan, miltä tämä oma soundi ja tyyli näyttää videolla. No hei, siitä on 4 vuotta, melkein 4 vuotta, kun te teitte edellisen levyn. Ja teillä on aika pitkä taival muutenkin jo takana. Siis te olette kuitenkin vuodesta 1994 yhdessä tehnyt musiikkia. Ja te olette aloittanut tosi nuorina. Ja kaikki tietää sen, että jos nuorina mennään liittoon, niin se parisuhde vähän niin kuin, että kestääkö se nyt sitten. Niin miten te innostatte nyt sitten toisiaan ja puhallatte uutta tähän teidän liittoon, uutta henkeä, Eero? Jaa, se on hyvä kysymys. Mä luulen, että meillä on tämmöinen pitkä ystävyyssuhde, joka tavallaan pitää myös tämän bändin jotenkin kasassa. Ja sitten tietysti myös se, että se on jotenkin inspiroivaa edelleen se juttu. Viime kesänä, kun me ruvettiin soittamaan noita biisejä, niin ensimmäinen viikko meni varmaan vähän selvitelle sitä pariterapiaa niin kuin kaikkien kesken. Ja ei niin kuin tuntunut mitään syntyvän, mutta sitten kun tulikin yllättäen 1 tai 2 hyvää biisiä, niin se alkoi tuntua niin kuin taas siltä, että hei, tämähän on niin kuin kliffa juttu. Niin siis 4 vuoden jälkeen täytyykö niinku vähän löytää toisensa uudestaan? No ei se ihan 4 vuoden jälkeen. Se edellisestä levystä on 4 vuotta. Me tehtiin pitkä rundi. Käytiin varmaan 40 eri maassa ja pari vuotta kierrettiin. Mutta sanotaan, että me pidettiin niin kuin vuoden semmoinen keikkatauko. Ja silleen, että silloin me nähtiin vähän harvemmin ja Lauri julkaisi sen soololevyn. Ja siis jälleen näkeminen oli aika niin kuin mielenkiintoinen, koska me myös pidettiin silleen peli auki, että voi olla mahdollisuus, että se ei synnykään mitään. Et katsotaan sitten vaikka myöhemmin, mutta ei odota stressiä siitä. Et meillä oli tilanne, että meillä ei ollut levyyhtiö silloin. Et kaikki oli vähän niin kuin levällä ja auki, mutta koettiin, että se oli aika hyvä tilanne. Että ei kukaan ainakaan tullut sitten treenikämpälle tai studioon kertomaan Rasmuksen pojille, miten sitä levyä tehdään. Vaan me tehtiin kaikki just niin kuin täällä tuntui. Ei syntynyt kuitenkaan semmoista tilannetta kuin Metallicalla, että mietitte, että pitäisikö tästä lähteä nyt niinku terapiaan koko ryhmä. Ja mitäs tarkoitit sillä, kun sä sanoit silloin? Me ollaan ikävä kyllä nähty se dokkari. Meillä tuli parempikin dokkari joskus 20 vuotta sitten. Year and a half muun. Kyllä. Mutta ei terapiaa teille. No ei, siis me osataan hoitaa se puoli aika hyvin keskenämme mun mielestä. Ja se on varmaan joku asia, mikä meitä
pitää niin kuin kimpassa. Että aika nopeasti ilmaistaan mielipiteemme ja sillä puhutaan asioista. Bänditreenit koostuu monesti siitä, että sinne mennään eka ryystellään kahvia ja niin kuin höpötellään. Et se on, sanoisin, että vähintään yhtä tärkeää kuin se soittaminen, se niin kuin bändifiiliksen ja niin kuin asioiden diikkailu kimpassa. Yksi asia, mitä mä oon useasti pohtinut yhtyeiden artistien kohdalla, jotka on pitkään jo soittanut, niin miten niistä vanhoista biiseistä jaksaa uudestaan innostua? Pitääkö ne jotenkin löytää uusiksi? No joo, siis meillä varmaan niinku treeniksellä se löytyy, että kun pitkään aikaa soittanut jotain biisiä, niin sitten omalla tavallaan siinä pääsee semmoiseen niinku nostalgiseen fiilikseen. Mutta Me kutsutaan niitä ihan itseriittoisesti ikivihreiksi. Vanhoja klassikoita, tapaillaan. Sedät tapailee klassikoita täältä. Tuleeko siinä vähän kyynel jotain? Mut tilannehan on niinku silleen hemmetin hyvä, että nyt kun me suunnitellaan tulevalle rundille settiä ja biisejä, mitä me soitetaan, niin 8 levyltä voi valita, niin se on itse asiassa tosi kivaa. Että on niinku, ettei tarvitse monella uudella bändillä on se, että meillä on alle 40-minuuttinen levy ja pitäisi soittaa tunti. Mitäs vedetään? Niin. Onko jollain cover-videoita? Et meillä on se kivaa kyllä, että voidaan vähän vaihdella sitä settiä ja soitella silleen niinku kaikkien meidän lempparibiisejä ja sitten joskus vähän kysellä yleisöstä, että hei, olisiko jotain ideaa? Meillä on esimerkiksi sellainen, kun me soitetaan vaikka 1,5 tunnin keikka, niin me soitetaan vartti yhdessä välissä aina akustisesti, niin kuin me tässä äsken soitettiin. Ja silloin niinku Eero on vetänyt jossain Moskovassa niinku venäjäksi jonkun kappaleen tai Meksikossa sitten ollaan vedetty jotain niinku espanjaksi silleen, että siitä jää tilaa sitten kaikelle semmoiselle instant-toiminnalle ja improvisaatiolle kanssa. Tätä on muuten kysytty, että mitkä on teidän lemppari Rasmus-biisit. Aloitetaan tästä päästä. Oi, aika nopea, hyökkäävä pieni kysymys. Mä luulen, että tällä hetkellä se on esimerkiksi semmoinen biisi kuin Falling, joka oli 2001 julkaistulla Into-levyllä. Koska mä liityin bändiin silloin 99 ja se oli ensimmäinen tavallaan semmoinen, missä mä olin sitten mukana. Ja siitä on hyvät fiilikset. Ja siinä on magea video, joka on erittäin tämmöinen Suomi-lähiökuvaus. Auri. Mulla on semmoinen kuin Immortal. Se on hyvä keikkabiisi. Me ollaan vielä tehty siitä erikoispitkä versio. Se on tosi jees. Mulla on semmoinen kuin Ghostbusters. Okei. Se on hyvä keikkabiisi. Kun se kuuluu sinne ikivihreään. Harmi vaan, että se bändin oma biisi. No mut hyvä biisi se. Hyvä biisi. Ja hyvä leffa. mulla on toi äsken kuultu Stranger-biisi tällä hetkellä. Se on hieno. No, tässä syntyy uusia ikivihreitä. Hei, te olette viettänyt osa teistä myös aikaa ulkomailla. Pauli, sä asut Singaporessa, Eero on asunut Italiassa. Onko sieltä tarttunut jotain kun musiikillisesti matkaa? Kuinka paljon te olette seurannut paikallista musiikkiskenää? No kyllä mä luulen, että orientaalia vibaa on tullut ainakin, että jotain sooloja tuossa uuden levyllä on vähän semmosia, mitä mä itse huomannut, että niissä on semmoinen tanssikuvio taustalla. Et voi tulla aika yllätyksiä, jotain Moskovaa ja vähän orientaalivibaa. Joo. Mitäs, onko Italiasta mitään? No, terveisiä. niin, kävin Ciao Sanremo. hankkimassa uuden viulun Cremonasta Italiasta, käsin tehdyn. Joo. Sitä harjoittelin kotioloissa. Okei. Ensi levylle. Eikö keikoilla vielä? No ei ehkä vielä. Tai riippuu vähän, että jos nämä kannustaa tarpeeksi. Kyllä me kannustetaan. Joo, kaikkea jännittävää. No milloin teet kuulee nyt sitten täällä Suomessa kaikkia näitä jännittäviä kuvioita? Lokakuussa me tehdään vasta pääasiassa Suomen keikat sitten, että soitetaan Helsingissä, Lahdessa, Hämeenlinnassa, Turussa, Tampereella, Kuopiossa. Oliko siinä kaikki? Nikkelissä. Nikkelissä, okei. Eli Sanoitko Helsingin? sanoin. Hyvä. Se on kivaa, koska me ei olla soitettu Suomessa sillain tuommoista kunnon rundia ja konserttisaleja pääosin. Että sekin on semmoinen uusi aluevaltaus. No sanokaa vielä hei tähän loppuun nyt, että kun te olette kuitenkin saavuttanut tosi paljon, te olette myynyt jotain 3,5 miljoonaa levyä maailmanlaajuisesti ja te olette todella yksi Suomen kaikkien aikojen menestyneimmistä yhtyeistä, niin nyt kun tulee The Rasmus-levy ja tavallaan aloitetaan tosiaan vähän uudestaan asiat, niin onko semmoinen tunne, että se menestys pitää niin kuin saavuttaa uudestaan? Totta kai. Täytyy ansaita jokaisessa hetkessä oma paikkansa, että popmusiikkihan muuttuu koko ajan ja on meillä tietysti mahtavia faneja siis ihan ympäri maailmaa. Suomessakin on tuli jossain just jonkun TV-esiintymisen jälkeen niin kuin jotain hurraamaan, niin se tulee tosi kiva lämmin fiilis siitä, mutta ei mikään ole itsestään selvää. Tähän
On varmaan näihin viisaisiin sanoihin hyvä lopettaa. Kiitos Lykkyä. Huomenna uusi levy ulos. Kiitos. Kiitos. Thanks.